tervepä taas. Nyt on vähän kuvakulmaa. Kuvakulmaa on vähän muutettu. Muutettu, et ei oo aina se sama. Sama juttu, että katsotaan millai tää lähtee luonaamaan tämä kuvakulma. Ja siemenpuu hakkuu taas jälleen kyseessä, tuntuu niin olevan trendi tällä hetkellä, että tehdään siemenpuu. Tässä ei nyt taida varmaan ainoa kohta, missä näin paljon puustaa. Ei oo montaa kuusta nyt vielä vastaan tullut. Mitäköhän tästä nyt sitten höpöttelisi tällä kertaa. Joo, tuntuu oleva tuo, tulee näitä sykleistä tehtyä vähän näitä videoita, kun viimeksi tuli kans aika nopeelta, ja mulla on 2 videoa. Taas 2, mutta tää on sen verran nättiä mettää, tää tälle tehdään nyt. Tästä ja kokeillaan tätä eri kuvakohtaa, millainen luonto ja millainen ylipäänsä ääni kuuluu. Jos tästä tulee semmonen, että tuo mielenkiintoisempi ja parempi seurata tästä kuvasta, niin toi tehdään tällä ja laitetaan sitten vaikka joku kerta nosturiin tai johonkin muualle. Tekis mieli ponsse skorppariin päästä koeajamaan. Meillä oli se koeajos, mutta tuo itse en sitä päässyt kokeilemaan, mutta semmonen olisikin ihan kiva päästä kyllä testaa, kun en ole kyydissä ole ollut puolisen tuntia, mutta se onkin sit ainoa. Haralla kattoo silmät ristisen, älä jumalauta vaan sellaseen kotterohyttimeen. Ja samalla lailla olisi nykypäivä tai uusi komatsukietti, ja en oo sellasellakaan sit hakannut yli 10 vuotta. Kiva olis kokkia sellastakin joskus. Katsotaan, tuleeko mahdollista. Aika lailla ollut tuolla yhdessä tai mettäryhmässä Facebookissa ollut tästä työllistymisestä juttu. Mä sit ennenkin nyt jotain vähän höpötellyt, että mikä siinä sit olisi se kultainen keskitie, että sen työpaikan tulis saamaan joskus. Meni kyllä pituusmitta ihan vituralla. Niin. Siitä hyvä esimerkki tuolla se ryhmässä. Siellä oli yksi piru asiallinen työpaikkahakuilmoitus. Nuori kaveri ja kertoi itsestäs kyllä tosi asiallisesti, rehellisesti, mitä on tehnyt ja niin päin pois, että kyllä se tuurilla se on varmaan se
yksi ja suhteet on yksi, mut ei siinä oikein. Ellei mitään kaikupohtaa, mitään kokemuspohjaa ole tältä alalta ennen, niin kyllä se aika on pirun vaikea. Pelkä mettäkoulu pohjaperusteella niin kuin lähtee kyllä. Jos ei sulla ole yhtään, jos sä oot sattunut saamaan vielä huonosti työharjoittelupaikkoja koulusta, sä et oo saanut nimees yhtään kenellekään yrittää mihinkään suuntaan, niin on vähän helkutti vaikea kyllä sit saada minkään näköistä työpaikkaa. Et se harjoittelupaikka olisi kyllä se yksi piru tärkeä asia. Niitäkin on rajallinen määrä tietysti niitä harjoittelupaikkoja. Ehkä siinä voisi olla se mikä siinä olisi ehkä kaikkein viisainta. Niin aika lailla nostaisi noita vaatimustasoisin koulu, ettei tule. Jotainkohan se kauniisti sanois. Ettei siinä nyt ihan ne ketä nyt ei kauheasti edes kiinnosta koko koulu, niin jollain tavalla ne saatais karsittua pois sieltä. Se on kuitenkin aika marginaali, ketä sieltä tähän ammattiin päätyy valmistumisen jälkeen. Vaikka tietysti koulu nyt saa joka oppilasta tietyn rahamäärän, mikä nyt tietenkin mitä sit haluaa ottaa enemmän ja enemmän oppilaita tietenkin. Se ei ole kauhean hyvä kaikupohja tuolla. Ne ketä tosissaan haluaisi siihen alaan tai tähän alaan lähteä, niin se on iltaan sit pois sieltä opiskeluajat koneessa istumisessa ja kaikissa muista. Jos sattuu muutama tämmönen apina vielä, mikä meikäläinenkin oli koulussa, ettei niinku ei oikein nyt jaksanut keskittyä yhtään mihinkään, niin sit häiritti vielä vähän sitä muitten opiskelua. Ja sellaista. Joo, tosiaan. Aika nättiä männikköitä on. On ja pitäis nyt männytukkiin saada pätkittyä saakeli kauhean vauhdille. Tuli Suomen muksu synttärit, ettei tän kauhean kauan aamua asti viitti olla. Todennäköisesti emäntä herää 7-8 aikaa, se lyö imuri kätteet, rupeaa koko imuroimaan. Senkin kannalta tuskin täällä aamuun asti oltu tulee. Ja. Joo, niin kuin viime videolla sanoinkin, että tuuri kaveri vaihtui ja toi. Kyllä se paljon vaikuttaa toi, että kemiat tuurikavereilla kohtaa, vaikka ei tässä nyt montaa minuuttia tarvitse tuurivaihdolla tekemisissä ollakaan. Kyllä itse tulee mielelläs soitettu illalla jo sitten jo aamuvuorossa. Ja sit illalla vielä, jos ennen kuin tuo toinen sit nukkumaan menee, että mikä on homma nimittäin työmaan, tuleeko valmiiksi ja millain jää kesken ja tarviiko hakea jotain osia tai polttoainetta jotain. Jos ei yhtään kemian kohtaa, niin kyllä se on vähän vaikea. Ei ainakin itse on sen verran kova höpöttämään tuohon puhelimeen. Toi. Kyllä se vähän tarvii sosiaalinen ollut. Mut ihan sanotaan, että Jori kanssa
kemiat kohtas kyllä ihan vittuultiin yhtä pätevästi toisillemme. Toisillemme haukuttiin varmaan emännäkin tasapuolisesti. Tasapuoli ei ihan nyt sillä lailla tehty, mutta toi. Mut se on kyllä iso. Iso plussa, kun hyvä tuurikaveri löytyy. Siltä kannalta on ollut onnekas tässä firmassa, että saanut nooli, niin vanhassa firmassa hyvät työkaverit niin sen puolen. Siinä mielessä onnekas, että on ollut järkyttävän hyviä tuurikavereet täällä, että sen jos ne olis aivan täysin, ettei yhtään ei niin menisi jutut yhteen, niin kyllä sitä vaikea olisi sellaisen kanssa töitäkään tehdä. Se on ollut. Vittu kun nähän yliks. On se vielä. Ja. Sellainen asia nyt siihen tuli mieleen. Kävin kaataa muutama puutosta mökkejä tuossa tien päässä. Ja se on nyt 10 vuotta odottanut, että joku motoku tulee tähän viereen, että kävis tekees. No en mä tiedä 10 vuotta, mutta sanoin, että pitkä aikaa kun se on tuossa ollut, niin käynyt kysymässä, että olisiko mahdollista kaataa muutama puu. Vähän olisin käynyt aina vissiin huono flaksi, että ei ole joko ehtinyt kone lähteä tai sitten ei ole vaan ollut motokuskin innostusta. Kävin ennen sitten muutama puu äsken kaataa. Että kyllä näitä mukaviinkin mökkiläisiä löytyy. Ettei se olisiko ollut 10 minuutin homma mitä siihen aikaa meni. Et aurinko paistaa, telkkari näkyy vähän erilaisia mökillä. Saa sitä mökkiläisillekin vähän iloa silmään välissä. Nyt ei tullut viinaa. Vaikein mä kyllä oikeastaan viinaa niin juokkaan. Ne pullot mitä nyt viimeksi tuli, niin. Voi olla, että seuraavaksi joulu klökii. Klökii tulee terästettyä ehkä vähän. Ehkä se olune. Se meikäläisen juoma ennen. Joo, ei nyt ruvet viinasta höpöttelemään. Mikä siinä? Saadaan se kiipeä. Joo. Olisiko se nyt sitten tässä tällä kertaa tää video?